Ai tuokin? Joo, molemmat on päällä. Okei. Moro kaikki lappalikot täällä jälleen kerran. Toivottavasti teet tervetulleeksi seuraavaan pelataan Donkey Kong Country. Ja kuten sanoin, mä aion tehdä tämän, mutta se oli vielä mysteeri, teikö tän yksin vai kaksi. No, se tulee teille ihan justi. Jaksi. Huomenta. Jep, mulla on kaveri tässä. Mä oon suunnitellut luon tekemästä tätä, koska hän keuskelee sen härveleitä niin hyväksi. Onhan nää maailman parhaita. Joo. Katsotaan tätä hienoa kuvanlaatua. Joo, mutta niin meidän äänet saattaa vähän kuulua silleen, kun niin pitää käyttää tätä mikrofonia erikseen. No yleensä tarvii mikrofonia, että saa ääntä kuulua. No niin, mutta esimerkiksi kun mä teen kotona, niin siinä kuuluu niin hyvin silleen, että ei tarvi säätää mitään, koska niin sen kun vaan nauhoittaa video, mikä ottaa sen mikrofonin kautta, ja sit kuuluu ne pelinäänet hyvin kanssa, ja sit oma ääni. Ani, hei. No? Musta se kai bonus. Kyllä meidät GPA-versioon pelasin lähiaikoin läpi, et kyllä me ei varmaan ainakin suurimmat osat muista. No joo, ihan hyvä. Vittu mietit, että oi voi, pieleen meni, no voi. Miten pykkää päälle? Tää on tää eka maailma, kun ihan tässä vitsii. No, se oli jännä temppu. Oli nyt pakko vähän leikkiä. Eka maalle. Ja huutomerkki tason nimen perässä tarkoittaa, että kaikki bonukset löytyy. Katsotaan, onnistutaanko tässä. Eikä nyt bonukset tarvitse tosiaan edes mennä läpi, kunhan niin, vaan löytyy. Kunhan vaan käy siellä. Tänne tästä kyllä tulee. En ole jaksin noita. Mitä noin noin kultapatsaat? Ei niitä jaksaa etsiä. No sitten kun tulee se bonus, siinä on kyllä mahdollisuus hommata lifeen, niin mutta... Oliko se... Se vie ihan vitusti aikaa. Oli... Siitä alas. Vasemmalla. Siitä. Siitä. Okei. Okay. Niin tosiaan ne, niin kun etsittiin ne kultaeläinpatsaat, niitä kun kerää kolme, niin tulee semmonen bonus. Pitää sille eläimelle niin kerätä semmosia minikultapatsaita ja sitten niin... Saa eläimiä. Jokaisesta sadasta saa life, mutta se vie aikaa niin saada, kun mä kerran, että saadaan noita muutenkin noita lifeja jostain. Sitten me vielä palataan siitä checkpointin tai kentän alkuun. Niin. Sen jälkeen kun sieltä palataan siis. Niin. Että niin sit siinäkin niin joutuu sit säätää taas pienen matkan. No niin. Nyt katsotaan. Niin on hyvä näissä. Kun mulla on sellainen tunne, että niin mä tulen katsomaan. Aha, nyt vielä iso tämä. Hahaa! Ei sanoi, että me on hyvä näistä. Testin on ollut sulle erikäistä. Se oli vaan testi. Niin, kiitä on, että se oli vaan testi. Se on itseasiassa mulla vieläkin taakka. On se viuoka! Hei, miten se tuolla oli kukkula ylhäällä, niin kuin mukaan tippuminen, kun sä olit katsi sinne seinään päin? En niinku itseasiassa kattonut, ottanut huomioon. No kun se piti sen ääni, kun se meinas tippua. Kato, ne pitää sitä ääntä siinä reunassa. Joskus se vaan tulee, ja näin mennään tähän kenttään nyt. Laitas taas siulla. Näitä taito. Ei muuta näytäkään tässä pelissä. Siinä taas normaali tynnyri tuhas tommosen seinän. Joo, testinauhoituksessa ihmeteltiin, miten niin normaali tynnyri pystyy pistää kallion seinän paskas, mutta niin sit... Dynamiittitynnyri nyt ymmärtää, mut joku normaali, pelkästään puusta tehty tynnyri, mitään. Onko vika seinässä vai tynnyreissä? Tätä en näe. Joo, kyllä mä tajusin, siis en vaan huomannut sitä äsken ite. Joo, en mäkään silleen huomannut, kuuluu vaan kun tuo divi piti sen ääni. Nyt jo 12 laajan, neljälläks mä avallin. En ottanut huomioon. Vittu, se kävi lähe. 4 tai 5. Oh. Tuo oli bananille. Ei vaan siis ei tosiu päätä. Moi! Tää on katto veli ton tekoäly tää liikettä. Siis niin. Ne joka ei oo ohjattava aamu. Niin eikä nyt kun ton Didi seuraa tätä Donkey Kongia. Ja sitten tekee ihan uskomattomia liikkeitä. Jep. Yeah.
Killing spree. Jep. Oli toi ihan mukavalle. Kuole. Kattu vaan, lupa tuolla. Mitä? Ei oo varmaka syystä kyse. Pelin ensimmäinen vesikenttä. Nää on nyt harvoin pelejä, missä mie tykkään vaan vesikentissä. Mä tykkään vaan musiikilta pienestä. Tää on hieno musiikki, mun mielestä tää muutenkin. Mä mun Drunken Country on hauskoja nää vesikenttä. Kaikis pelejä vesikenttä. Mä voisin ottaa koon. Häh? Unohdit ottaa koon. No voi herra jeestös, nyt me ei tulla ikinä pääse tätä peliä läpi, kun herra täydellinen sanoo, että voin ottaa koon. No mieti, jos ainakin GP-verissä on pakko ottaa, jos haluaa pelata tämmöistä. Tää ei oo GP-verissä. En muista, mitä tästä tarvii ottaa ja mitä ei. No porukset vaan ja kentät läpi. Et tuo korvasi konkiin ja menkin. Okei. Okay. Tai saa korvat. Luotan sinun herra täydellinen. Ei mulla ollut tää peli ennen sinulle, mä oon pelannut tätä... Ootsi varma? Oon, ei kun Sonni. Tähän ei... Milloin sä sait tän pelin? Joskus joulun, joku mulla oli helvetin pieni. Kyllä myökin saatiin tää aika silloin, kun tää julkaistiin. No ihan sama, mutta mä oon pelannut tätä enemmän kuin siellä. Mä oon todennäköisesti pelannut niitä läpi ennen. No niivi! Täydellisesti oot ainakin pelannut ne myökin. Montakin kertaa. Kyllä mä tiedän mitä mä teen, eikä mä pikkasen. No aika samalla tasolla ollaan loppuun, mutta kyllä mä tiedän mitä mä tässä teen. Ootko me muuta kerrottu, että tosiaan, että sijoit Donkey Kongin myö Diddy? No eikö se tullut selville? Joo, minä ajattelin vaan kun... Kun siinä luolatasas sanoit, että niin ota sijoin hommat haltuun vaan. No aivan, kyllä. Minä ajattelin varmistaa vaan. No... Eikö se tullut selville? Mutta aina hivi. Ei, luota minua. Kato, me saatiin koo tästä näin. Vaan pientä päättöräkkiä tästä näin. Ai niin joo. Mä nyt oli tuo sama, kun tehtiin sen testin alla. Loistavaa! Ei se ihan osu. Loistavaa! Toi on niinku heti niinku... Niin, heti ensimmäinen kuolema näin, kun tein bonusvideo, kaikki kuolema. Ei se... Mahtavaa, Toni! Eihän tuota voi nähdä, et siellä ei oo mitään. Pitää vaan veikata. Ui vittu! Tuo oli vielä hienompi. No ei tullut kuorma, mä vaan tipun. Kato perkele, nyt sä osuit siihen. Mitä mä tein? Jep. Mä halusin muutakin, että niin sä yrität tuua sitä. Sen takia mä niin tein tolleen, että sä näkö ite niin johtamaan sitä. Älä ota sitä vielä! Tuossa on tuo nyt. Kylmiä musta. Tää vielä päätyy kyyneleen, niin kun vähän miettii, miten tuo on. Tässä oli... No mä menisin sanat keskellä, mutta ajattelit muuta kuin itse siitä testin aurokset. Uhuhu, vau. Wow. Mitä kuolit? Mitä helvettiä? Sen mä muistin, että Donkey Kong Country 2 oli aika paljon virusti näitä bugeja ja glitchejä, mitä nyt onkaan. Sen mä muistin, että tässäkin löytyy jotain. Sori. Jes! No, siinä oli muuten se kentän kaikki bonukset. Oli varmaan. En ainakaan muista yhtään. Joo, ei oo muuta. Mut tosiaan. Ei ennäkään pelillä. No, nyt se ei kuole. Ja sitten kai sivulla kuole. Mä en ymmärrä, miten testin aloitukset meni paljon paremmin. Nyt sitten tottakai, kun niin on tosi juttu niin. Ja... Toni päättää tehdä meille jo 2 kuolemaa alu. Kyllä sekin on kerratit osuma. No niin, mut ei tullut kuolemaa, kun se oli vielä tallella. Kyllä mä sen niin. Mä nyt päästin karkiluoksi. Jep, karkin tallennuspiste täällä, voit tallentaa. Nyt ei varmaan tullut 7 minuuttia ton markkin. Tulipas. Näköjään, no ei se haittaa. Nyt tää hyvin silti sitten ton mukaan, kun niin tossa tehtiin alu. Näytät siihen tolle miten kanan kusee. No en mäkö sitä näytä todellakaan. Tapasi sit! Tapaan, ei huolta. No olet jossain nyt.
Toinen maailma! Joo. Haluatko se vetää tän? Vee siihen vaan, otan raahan, että mun pitää näppäillä viesti. Oho, miten me onnistui noin missään vaan tonne koon? Sä oot tonne. Olko. What the? Hienot ton tynnyrille ensin tuonne ylös taas. Mikäs nyt niin tärkeetä? Piti velille... Piti nyt vähän veljen kanssa keskustella, että niin... Tosta perjantaista, koska niin hän on täyttänyt tossa... Pari viikkoa sitten, niin 18. Pari viikkoa? Onks sit mukaan niin pitkä aikaa? No melkein pari viikkoa. Nyt minä näytän, miten tää kehtyy mennä läpi. Joo. Mitä? Miksi se, mistä tuli tommonen äänensä? No, se ei lennä kokonaan. Ei ku... Meijän. Se kat. Trust me. Loistavaa, Toni! Vittu! Oliko aika hieno? Tää päätyy vielä kyyneleisiin. En mä halu tätä mitään, vedä sinä! Tää on yhtään varma kuin se äsken. Näytä nyt kerran taitos. En mä halu, mä oon ihan paska näissä. No näin miten mie meni tän. Naiset ensin. Siksi sie meni ensin. No sun jälkeen. Okei. Okay. Koska minä luotan itseeni. Joo, mä haluan näyttää vielä uudestaan. Sitten mä voin näyttää mun. Jos sitten se niinku menis sillä kolmas kerta toden sanoo. Vai mitä toi? Kyllä tää menee nyt. Se oli vaan joku pieni näppäilybugi ja sitten menis selvästi. Vai näppäilybugi siinä kapuussa? Niin no siinäkin. Nyt! 4-3 on sulle, 0-3 on mulle. Nyt mä voin näyttää miten tää menee. Vipulla on semmonen tunne, että niin, sitten kun niin, mä tein sen bonusvideon, että kaikki kuolevat, niin siinä niin on... No siinä on ainakin heti 4 ensimmäistä, niin... No niin... Tai sit pitäis tehdä 2 eri bonusvideoa. Yksi bonusvideo, missä näytän kaikki mun kuolemat, sitten toinen bonusvideo, missä näkyy kaikki sun kuolemat. Kattoo kummas tulee pitempiä kuolemat, niin on... Meidän kuollaan 10 kertaa. Vai miten, miten niinku mennä? Kaikki kuolemat tulee? Kaikki. Kaikki? Joo, niinhän mä tein... Vittu! Nyt tuli se sama niin sanottu bugi näkee mulle. Okei, no. Myönnään mä painoin liian myöhään. Nyt en pukaa. Siis mokaa. sä äsken just pukaat. Tää sanat menee joskus vähän kanssa. Joo, sen takia nyt meikäläisen on helvetin hauskaa näitä täijät. Meikäläinen välillä vähän luottamus tän Tonin kohtaan näissä peleissä vähän on minkälainen vähän mitenkin. Tusko minuun! Ja minä näyt! Mä en ymmärrä, miten meillä on niin yhtäkkiä tuli täskeen tässä on. Ei tää ois vaikee! Ei niin! Miten helvetti tää nyt? Saatiin ihan pieni väittely vielä alkuun. Miten ne muuten leijumme yhdenpäin ensin? Muistaa ilmapallo! Ilmapallo! Mistä nyt se ei mulle niinku vissiin. Se loppus vaan. Oi! Varo, mitä kohdalla? Sä oli jo liian lähellä. Oi! Oi! Vittu kun ne tulee sellaiselle vauhille. Nyt tulee kans vittu. Saakeli! Perse! Tiedätkö, että tulee enemmän kuolemia kuin missään muussa?
kaksi kuolemaa tuli pelkästään siinä yhdessä tynnyrikentässä, missä silloin joskus pienen pentun tuli, oli kans ongelmia, kun ei ollut ennakoinut mitään tietoa. Sitten niin... Tää oli kans joku semmonen kenttä, mikä pienen pentu oli ihan saatana. Olisiko se Stop and Ghosteissa? Olisiko se se? Ei kun tätä! Tämä, just tämä! Niin! Niin kuulin, että sanoit tässä maailmassa. Minä tarkoitin tämä. Saatan sanoa väärin, mutta... En oo varma.